Jumalauta. Myrkytättä viet ja ilmat. Kännykän akkuja ja toimimattomia lisälaitteita löytyy pian joka nurkasta. Nyt laitetaan jumalattomat ja maanpetturit kurriin pois meittin mailta. Mä sanon kumminkin, että tän diilin haitat on aika pienet, kun mietitään paljon fyrkkaa tälle kylälle tuo mullakin. Business piristyis kummasti. No herranen huorakuoro sentään. Siitä yhdestä aasin sekasikiestä tässä tarinaa. Geologi, sen kyrpähuoron edesottamuksesta sitä kylällä kaikki kierron katsoo. Otatko Dortin? Kyllä, kiitos. Ämmät hiljaa! Joo.